Kolmas. Onko kello? 4. Kaikki on hävinneet. Ne on täällä, eikö ole? Kumppani. Kaikissa on jotain. Mä kuolen. Laitas mä tän Minkä? maskin. Kello on jo 5. Äkkiä pois toimistoon. Pakko. Jompikummin nyt tulee hyökkää. Eikä tule. Mä tiedän. Kuuluuko semmoista tuum ääntä äsken? Nyt kuuluu. Kato molemmat. En suosittele noita. Pakko tehdä. No niin, pois. Tuliko Freddy tuolla? Tuli, mutta ehin Hyvä. Ehkä. laittaa maskin. Ehin laittaa maskin. Joko se häipy? Jep. Voi ei. Jee. Jee.